Hyvää päivää katsojat, mun nimi on PMA ja tänään me pelataan, niin kuin näette, Cubecraftia. Mä ajattelin, että tänään mä opettelisin vähän PvPtä, koska mä en oo siinä tosiaankaan hyvä. Äsken mä aloitin kuvan lifestealia, kun mä löysin lifestyle-serverin, mutta siinä ei kuulunut ääni taaskaan. Mikä on Ice Cream Hunt? Okei, no kuitenkin. Siinä ei kuulunut ääni, ja joo. Ja sit mä kuvasin sitä ennen videoa, mä varmaan julkaisen sen, vaikka siinä on vähän huonot äänet, mutta mä julkaisen sen silti. Game Duels. Mennäänpä tänne. Mikä Skywars? Okei, tänään me opetellaan siis PvPtä. Kitti, pitää selektaa kitti. Okei. Tänään me opetetaan taas PvPtä. Mä saan tommosta. Ei näillä kyllä pitkälle pätkitä PvPssä. Sen mä tiedän. Please miakka. Oh my god, crossbow. On 2 kakkua. Anteeksi, mitä? Näettekö te? Duplicate. Mitä? Did I just broke the game, bro? Did I just broke the game? Joku on tulossa. Ei mulla oo mitään chanssiä tämmösiä vastaan, jotka puskee heti päälle. Mennäänpä uudestaan. Onks tää niinku... Tää on 1v1. Eiku ei oo. Kato, että oli 1v1. Vai onks tää 1v1? Tää ilmeisesti on 1v1. Nyt oikeesti mä tarvin sen miakan. Noniin, sit lähettiin. Nyt mä en oo se, joka tippuu aikana. Mä en nyt sit oikeesti mikään hyvä PvP, sit älkää alkako sit haukkumaan mun kommenteissa ihan huonoks tässä. Koska mä oon ihan huono tässä. Oh my. Antas huono. Okei, kuitenkin tänään me pelataan ainakin niin kauan, että mä saan yhden voiton. Joka on luultavasti aika vaikeeta. Koska mä oon ihan surkea. Se on timanttimiakan. Joka on aika vitsi hyvä osa. Alakko nää mulle? Täh? Ja. Mä jaksan, on tästä ihan näitä pro PvP tai dislime. Minä menen lobbyyn. Minua ärsyttää. Koska minä olin ihan huono PvPssä sanomassa. Teams of 2. Teams of 2 mä oon PvPtä jonkun kanssa. Quick play. No, toivottavasti tänne tulee joku hyvä tiimiläinen. Joo, what's up my G? What's up my G? Let's go. Teams of 2. Okei, täällä on paljon pelaajia muuten. Voisiko tänne ei tulla niitä pelaajia? Näin, vähän yksi oota. Okei. Nyt mulla on PvP-kamat. Juu, mitä? Jespa tapoin jonkun. Katsojat, mä tapoin jonkun. Voitteko uskoa? Minä PMA tapoin jonkun Minecraftissa vihdoin. Tätä päivää mä oon odottanut.
Phoenix on elossa. Ender Phoenix on elossa. Mä luulen, että hän on kuollut. Mutta Ender Phoenix on ihan helposta kuole. Tää on hyvä tyyppi. Mä luotan tähän. Tässä kaikissa on niinku ihan samat kamat. No niin, Ender Phoenix, nyt me destroyataan nää. Mun täytyy hiilaa. Ai kiitos. Se on tosi mun kultasen omena, tää on hyvä tyyppi. Mä katson nyt Ender Phoenix tippuu tänne. Timanttihousut. Nuolia. Miksi kaikilla muilla on paremmat kamat kuin mulla Ender Phoenixilla? Kopuebia voisi tehdä. Ender Phoenix tuu. Sitten mentiin pois. Timanttimiekko. Mitä? Ender Phoenix apua. Golden Apple. Okei, Ender Phoenix ei sentään kuollut. Se on ihan turhaa sen Golden Applenkin. Mennään tonne Ender Phoenix. Silloin eikö Venas, silloin kai Venas. Mennään tuppaa vähän pelaajia lisää. Onko tää muuten tämmönen, että jos tässä kuolee, niin tässä kuolee ikuisesti. Aina varmaan. Ei. Kiva. Nää menee ihan takaisin loppuun. Vaihdetaan johonkin täyseen game modeen nopea. Vois mennä... Mitäs me pelattais parkouria? Me pelataan parkouria pois. Jos haluatte lisää näitä videoita, niin painakaa sitä tykkäystä ja tilatkaa ja silleen, koska sit se on hauskaa. Mennään suoraan tänne. Okei, tänne me pelataan Easy Volcanicki. Mihin tässä pitäis mennä? Kun mä en oo myöskään hyvä parkourissa. Mä tein tänään yhden parkour-videon Minecraftissa. Tai siis siinä oli vähän parkouria. Siinä näkyy, että kuin huono mä oon siinä. Miksi tää menee tänne? Tässä on aika. Minä tämmösiä kummeravenkkejä tiennyt. Äkkiä. Mutta kiitos todella paljon, mun viime video hittas 50 näyttökertaa. Eli se Minecraft Backrooms. Sitten mulla on 16 tilaajaa. Onko kukaan YouTubetta sanoo ekalla videolla niin paljon tilaajia? Varmaan on, mutta... Mä pääsin läpi. Next level. Taas tämmöstä laavaa. Minä tämmöiselle kommeravenkelle näytän, että kuka on kuningas, ja se on PM. Tosta. Tosta voisi hypännyt ohi. Solva. Ympärmäisen. Sitten mä olisin ollut maailman huonoin parkoureja. Onks tässä sama leveli? Ei.
Ihan oikeesti. Ei. Kiva. Tosta. Ei. Hop. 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 Oi, vitsi, toi oli lähellä. Hop. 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 Yes. Nyt mä koitan läpästä tänne. Tässä mä vissiin viimeksi tipuin, en oo varma. Tästä taas hop. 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 Hoa. Muuten lisää Minecraft Backgroundsia sitten on tulossa tässä vähän ajan kuluttua. En tiedä milloin, mutta varmaan tässä ensi viikolla. 2 viikon kuluttua mä en hirveästi varmaan tee videoita, koska niin, mä lähden tonne leirikouluun mun luokan kanssa viikoksi. Niin melkein, niin täytyy siinä viikonloppuna ehkä tän. Riippuu vähän jaksanko silloin. Tässä on tämmönen skippi, että tästä voi hypätä tänne. Psych. Minä näytin juuri tälle skipin. Mä sanoin, että mä harjoittelin tätä PvPtä, mutta se vähän jäi. Mä menen hetken parkouria ja sitten mä harjoittelin taas PvPtä. Okei. Niin. Nyt mä voisin mennä tonne... Ketään PvPhän tässä striimi. What's up, my G? Mitäs kaikkea täällä? Ei Beta Games Skywars. Eiku. Missä on Battle Arena siinä? Se yksi hyvä Battle Arena muoto. Se oli kai... Ei ollut Summara, mutta... Kun se oli kai tää. Jos oli tää. Tänään mä näytän teille OP-man kitin tässä koko hommassa. Tämä samurai. Tästä tulee niin hyvät kamat oikeesti. Niistä sulla tulee vielä speed boosti, joka on aivan OP. Tänään mä koitan tappaa. Jes siinä. Missä niitä points 3? Mulla on 3 pointtia yhdestä killistä, okei. Ja mun pitää tappaa mahdollisimman paljon pelaajia vaan. Se on tän objektiivi. Okei, sinne näkymättömältä pelaaja. Naruto Uzumaki. Jes siitä. Ei se jätkä stiilas mun killiin. Mitä bro? Mitä nää just teet? I'm gonna hunt you down. No. Mutta näytään 2 pelaajaa. Oi, mitä, mistä sä... Se kombotta. Tää Broski kombottamista. Mun pointsit aina laskee, kun mä kuolen, mitä? Pitäis tota silta... Ei. Okei, kuitenkin. Normaalisti tos ois kuollut, mutta tää on PvPtä, joten... Uzumaki Naruto. Sasuke. Naruto. Missä sä oot? Naruto Uzumaki. Missä on Naruto Uzumaki? Siinä. Siinä on Uzumaki. Tapoiks mä se? Mitä? Mut joo, tää samurai-kitti on se mitä mä aina käytän, koska tää on ihan OP. Vois itse asiassa testaa muikin kittejä. Oi hil... Oh, mä lähden. Suomi-poika! Suomi-poika! Mäkin on Suomesta. Bro.
Onko nää lahtelainen? Minäkin olen lahtelainen. Just ostaa tätä kittiä. Okei, tässä on ihan hyvät kamat kanssa. I'm gonna hunt these guys down. Ei, mulla on ihan surkea aimi. Se on se, mistä mun kaverit aina vitsailee. Mulla on ihan huono aimi, koska mulla on ihan huono aimi. Ette stiilaa mun killejä, bro. Samurai-kitti taas. Tää on ainoa millä mä saan pelata, jos mä en saan pelata. En mä kyllä osaa pelata, mutta... I'm gonna hunt this guy down. Ei, mitä nää tuut kombottaa? Mitä nää... Mä oon surkea PvPs. Mun pitää... Tästä tulee videosarja, missä musta tulee PvP, jumala. Tästä tulee videosarja, missä musta tulee PvP, jumala. Tää on ensimmäinen jakso. Joo, mä aion opiskella itteni PvP-jumalaksi. En pysty voittamaan mun kaverin. Kes siinä yksi tappaus? Joo, kyllä mä vielä jotain saan. Äijäkkä lyö nyrkillä. Mitä nää ihmiset yrittää, kun ne vaan afkaa tuolla kaupungissa? You're knowing combat. Ei. Mä en oo kombat. Ei, mä en halua olla kombatis. Mitä nää teet? Mitä nää teet? Tästä ei mennä nyt tulla yhtään mitään. Okei. Ei onta kuudosta. Okei. Nää timanttiarvosryypäläiset, mutta melkein mahdoton tappaa. Tai no on ne helppo tappaa, mutta näillä armoreilla, mutta sinänsä kun ne on semmosia tankkeja, että ne on ihan hyviä. Ja kaikki vetää toisiaan nyrkeillä, bro. Mitä mä teen? Okei, vielä viimeinen. Nyt tällä speed up. Musta tulee PvP jumala. Ei, nainen. Minä juoksen kun mikäkin pelko. Pesuverhoillakin on oman kunniansa. Nää kombottaa mut. Mä mitä oli kombottaa. Siinä oli eka jakso, missä musta tulee PvP jumala ja hei, 100 tulee just.